I'm gonna kill him and raise me my daisy. Moi, Kari! Moi! Saanko halata? Saan. Moikka! Hei! Moi! Oi, mikä hali! Sä pidät kiinni. Hei, kiva, kiva tavata sua. Kyllä. Sulla on kunnon rokkiluukki. Kyllä. Kun mä oon prätkä ja automiehiä, niin okay. Täällä on vähän tällaisia... Ui, tämmösiä hyvännäköisiä mimmejä. Kyllä. Okei. Okay. Nice. No niin, tänään täällä ohjelma isäntänä Kari Aalto ja vieraana ihana viehkeä malli sekä muusikko kautta opettaja ja tätä kaikkea omaava Riista. Oi kiitos. Toi oli kyllä tosi hieno esittely. En ole kyllä koskaan kuullut, että joku on sanonut, että on malli, mutta kiitos. No. Mites kun sä teet musiikkia, niin onko Madonna tai Sabrina tai Samantha Fox sun esikuvia? No kyllä Madonna on aina ollut suuri esikuva. Kyllä. Mä tykkään niinku pop-musasta, mä tykkään rock-musasta, mutta kyllä on melkein aina ollut tämmösiä niinku vahvoja naisartisteja. Mä oon niinku tykännyt niistä todella paljon. Ja totta kai olen sitten saanut paljon inspiraatiota siitä. Oletko se sinkku? En ole. Tiedätkö, mä oon just mennyt kihloihin, kato. Vautsua. Joo. Oh yeah. Yeah. Onneksi olkoon. Kiitos paljon, kiitos. Oletko sä sinkku? En mä kyllä enää oo. Okay. Koska sun häät? No mä en oikein tiedä vielä. Sitä ei ole päätetty vielä, että nyt nautitaan tästä hetkestä ja sit kun on hyvä hetki, ei liikaa duunia tai stressiä, niin sit järjestetään häät. Okei. Mäkin oon kihloissa ja mun nainen on Sirkka. Okei. Ootteko te ollut? Hyvä nainen. Ihan varmasti, kun sä oot hyvä mies. Kyllä. Ootteko te ollut kauan? Ollaan me joku 5-6 vuotta. Okei. Okay. Se on pitkä aika. Hemmottelee, kun sun mies sua usein. joo. Mä oon pakko myöntää, että hän on tosi hyvä mies ja pitää huolta minusta ja aina hän on, niin kuin hän tukee mua. Ihan täysillä ja tekee hyvää ruokaa. Semmosilla taihiaronta hommilla. Niin, mistä sä puhut? Siis sun vaimo, et sä siis sun niin. Naisesta. Niin. Joo, hän pitää huolta asusta vai? Joo, semmosilla taihiaronta hommilla, josta ei se enempää. Okei. Okay. No, kuulostaa hyvältä. Se on. Hän ei oo siis taihiaroja, mutta... Niin, mut hän tekee sulle vaan. Okei, okay. Noniin, okei. Okay. Asia selvä. Onks Ristalla prätkää? Ei joo, kuule. Mulla ei ole edes autoa. Jo en. Siis kyllä mä tykkään prätkistä. Ne on niinku hyvän näköisiä ja kuuleja, mutta en mä itse osaa ajaa. Okei. Okay. Ei, mutta onks sulla oma prätkä? Ei. Ei. Mut mä kuulun kyllä kerhoon. Okei. Okay. No niin, hyvä. Joo. Ei oo korttia. Niin. Ei mullakaan oo prätkäkortti. Niin. Mä pärjäämme ilman sitä, eiks niin? Joo. Kyllä. Hyvä. Miltä susta tuntuu olla noin hyvän näköinen? No, mun omasta mielestäni en ole niin hyvän näköinen.
mutta tota... Kyllä sä oot. Olenko? No kiitos. Sä oot nyt liian kiltti. Sä oot ollut liian kiltti mulle. Tulee hyvä mieli olla täällä sun kanssa, voin sanoa. Mä oon tosi sulonen. Mutta tota, joo, en mä tiedä. Mä en niinku ajattele sitä niin paljon. Se ei ole mulle niin tärkeä juttu. Mä yritän vaan olla niinku, mä yritän pitää hauskaa ja sitten mä yritän olla ystävällinen ja se on niinku tärkein mulle. Mm. Ulkonäkö ei ole niinku maailman tärkein juttu mun mielestä. Mus grisareni allihopa, allihopa, ja me, o du me, ja me, o du me. Miten sä osaat ton? Vitsi, wow!